Sakee fiilistä, nyt sitä ääntä pitää saada, että Chris pääsee kunnon tunnelmaan, näin sitä todella kauniisti ja suoraan ylös. Aikaisemmin pyörittää, siellä on käsi eturenkaan keskiössä. Siellä hypätään pyörästä sivulle ja jälleen näet akrobaattiloikat ja nousee seisomaan siinä ilman sen kummempia ihmetyksiä suoraan vauhdista. Ja vetää siihen saman tien ja jälleen ylös vaan, miten sitä turhaa ohjaustankoa koskevaa. Ja nyt roikutaan siellä ulkopuolella. Kokonaan ulkopuolella seularin takia. Avustaja tuo siellä uutta pyörää näköjään, ettei tää mitään haittaa. Jatkakaa sun tää homma niin. Ei tää tunnu paljon haittaa. Aivan täysillä. Todella kylmää tää tuolla suoran päässä, mutta Ennotti mies hoitaa homma. Nyt tullaan tuomariston luo siinä Endo. Pysähdytään. Ohi! Nyt järjettömät huudot, tämä oli aivan uskomaton esitys.